laittaisi ruuan jääkaappiin, minkä mitä mä tein. Italian pataa. Tuli kuule hyvää. Tuli hyvää. Ruoka on makalolla vars. On nyt se on kaapina. Joo, nyt sitten valo pois. Piu. Noin, nyt on tämä ensimmäinen lämmin ruoka tehty. Katon tuonne kylälle, että mitä näkyy. Työmiehiä ainakin näkyy menevän auton. 3 kappaletta työmiehiä. Elikkä, ei muuten. Huomasin, että sain ihan hetki sitten, että mulla on keltainen paita. Ja keltaiset housut. Sopii yhtään aika hyvin. Että joo, mä todellakin muutin tuon YouTube-kanavan nimeen. Se on nykyään Rokkarin elämä. Rokkarin alaviiva elämä. Se oli vähän se huono se global momentti. Mä ajattelin vaihtaa ja sitten Facebookissa on ollut ennen, tai on se vieläkin se global moment. Sitä mä voin vaihtaa, koska hyvä Facebookin ilmoitti asiasta silleen, että nimenvaihto on evätty sen takia, koska oli harhaanjohtava, mitä mä en kyllä oikeasti ymmärrä, en yhtään mitään, mutta no joo. Niin piti tehdä uusi yhteisö, niin mä oon nyt tehnyt ja se löytyy Rokkarin alaviiva elämää. Niin nyt sillä saa mennä tykkäähän. Ja vaikka mä nyt laitan se URL, mikä osoitteen, niin mä laitan vaikka niinku Facebookiin. Siellä vieläkin näkyy se global moment. Että meneekö se muutama päivä, kun se vaihtuu tai jotain. Mutta, siitä ei tarvitse välittää. Jos mä jaan, niin siinä lukee global moment, niin paina vain siitä. Tulee mun uuden kanavan nimet ja kaikki uudet. Ja hei, seuratkaa YouTube ja semmoista kuin Rita Kuvaa. Se on todella hyvä. Hän on minun hyvä ystäväni, niin seuratkaa. Ei mulla muuta. Moro.